Good morning. Today I'm gonna have some special guests coming here. They're gonna arrive soon. It's Mirja and Jukka from Korpitalo, if you have seen that channel. They live up in the north of Finland around Kuusamo and they are almost completely self-sufficient. They have bunnies and chickens and they fish a lot and have a huge yard with potatoes and they plant a lot of things. And they use a wood burning stove to heat in winter time. So they have a lot of wood that is needed there because it's pretty cold up there in the north. So I'm really excited they're going to come here and visit Siskola. Although we have never actually met, I really feel like I know them because I've been following their journey for so many years now. And the same, they have been watching my YouTube videos as well. So I'm sure they feel similar, that they already know me. So it's great to have them visit. Navigaattori ohjasi kyllä hyvin koko ajan suoraan tähän. Joo. Tuossa se on 80 metriä niin Joo, perillä. siinä on vaan se kohta, missä se kääntyy se tie, niin on vähän sille outoa, että meneekö niinku pellolle vai sit metsään, että kumpi valitsee. Tämäkin näytti suoraan heti, että vasemmalle. Joo, okei, niin. Voi, Et ei olla ihan niin hehuitsinen vaan tässä kuitenkaan. Ei, onhan tässä niin monta Nyt me keskusta käytiin ihan lähekkäin. Paraisilla ja Nauvossa. Mä olen Nauvosta Nauvosta kotoisin. Mä olen Nauvosta kotoisin ja Paraisilla asunut ja ja sen takia tää Turun murre on vielä minun. Ja se aina vahvistuu. Niin, musta tuntuu kans. Ja talan svenska också. Okei, just så. Mähän asuin Turussa 10 vuotta. Men jag talar Ja mulla tarvitsi Joo, silloin se Turun. ja talar inte. Silloin kun mä puhuin suomea. Musta tuntuu, että mulla oli se tosi pitkään. Ja varsinkin jos mä käyn siellä, niin sit tulee tosi ja hyvää ja tulee niinku sitä. Ootko koulut käynyt sit ruotsinkielistä? Ruotsinkielistä, joo. Brasiliassa puhutaan portugisia. Mirja is here now. Terveisiä Korpitalosta. Sulla on taimia vielä tässä. Nää on tosi myöhässä nyt. Siis täällä on niitä calendula. Niin, joo. Ja sitten, ja sitten mitä ne haisevat? Marigold. Joo, tämä samettikukka. Samettikukka, joo. Nyt ne pääsee hommiin heti. Siinä on vähän maalaamista vielä. Sitten jossain vaiheessa se ihan vähän vaan pitää maalata sitä ruskeata tai mustaa tohon. Tiedätkö Jukka, mikä tää on tässä? Pieni tryski. Jyvät menee alas ja oljet tulee täältä. Joo. Ja tässä on hihna, millä se on vedetty. Pyörä on tuossa. Ja traktori on pyörittänyt sitä. Joo. Traktori akselin kiinni ja sillä siis. Joo. Monessa vanhassa traktorissa oli pyörä ulkopuolella ja siihen laitetaan tämmönen hihna. Ja se sitten pyöritti erilaisia koneita. Siinä takana semmoinen sirkkelisaha. Joo. Mieletön. Minä katson Okei, sitä. joo. Jos haluaa aloittaa koittaa kutoa, niin sitten täytyisi pyytää joku semmoinen, mikä on tottunut niitä kasaamaan, koska muuten se on aika vaikeaa. Joo, en mä pystyisi Ja onko tässä kasaamaan. edes kaikkia osia? Niin, on siinä aika paljon, siellä Niin, takanakin joo. on siinä niinku pöntössä on jotain tavaraa kanssa. Mirja kasas meillä itse. Niinkö? Ei tarvitse auttaa. Mä toin ne peräkärryllä kotiin ja vein ne varastoon. Ja sitten hän kantoi sieltä yhden osan kerrallaan ja yhtenä päivänä se oli valmiina. Ja sitten vasta kun piti nämä loimilangat vetää, niin mä olin auttamassa. Sitä ei voi oikein Hän kasasi sen kokonaan itse. Herra jestas. Miten sä osasit tehdä? No, mulla oli tietenkin kirja apuna ja sitten oli yksi semmoinen video, mistä mä katsoin, mutta kyllä siinä oli. No tuu tänne kasaan sitten. Niin, ensi kesän projekti. Joo. Kuinka kauan siinä meni? Ei kai siinä niin kauhean. Oli kauhean himo päästä kato kutomaan. Joo, niin. Sä oot kova kutomaan. Äiti kanssa aikoina kutos paljon. Hän silloin oli meidän niinku vaarin tekemä. Niin, joo, samalla lailla. Mutta se oli sen työpaikassa. Ja sitten kun se meni eläkkeelle, niin sitten hän antoi sen pois, kun ei se olisi mahtunut mihinkään. Niin, joo. Niitä on vaikka kuinka koristeellisia ja erilaisia sitten ne oma tekemät. En usko, että on ollut kuplassa, mutta ehkä Kleinbussissa. Joo. Ja mä ajattelin, että olisiko sama, missä on, mikä toi sohva tossa. Sehän näyttää kans olevan jostain tommosesta. Joo. Voi olla sama paikka, sama kone. No, voi olla. Tää on polttopuuta ja kirveitä. Joo. Ja tääkin aina siivotaan ja sitten se taas kerää lisää tavaraa. Tuolla näkyy lattialla taas kaiken näköistä. Monintako. Joo, niin. Niitä on ollut monta, mutta mä oon käyttänyt ne siellä puutarhassa. Alas, jos tää on elukoita tässä.
Täällä on kaikkea jätetty, kuule. Ei pelkästään autoja. Tässähän on rekisterikilpi, sillä voi lähteä ajelemaan. Niin. Mun mielestä nämä on hienoja. Siellä on moottori tällä. Miehet löytää heti moottorit. Niin. Joo. Mun mielestä toi on kaikista hienoin toi, mikä on tossa. Joo. Onko se Buick vai mikäs On toi on? mahdollista. Ne on niinku auton näköisiä. Koska siis mieti, jos sinnekin laittaisi vain jotain valoja, mikä hieno taideteos siitä tulisi. Joo. Siinä on semmonen naama ja Merkki. Siinä oli toinen korva tällä puolella. Toinen siipi. Tämä on puu näin. Tässä on pöytä ja sitten se työnnetään näin. Sitten klapi putoo pois. joo. Jaa. Ja sitten puu eteenpäin ja seuraava. Tarvii se traktori olla vaan. Joo, traktori tai sitten erillinen moottori. Ja tähän Joo. tulee se leveä hihna, se mikä oli tuolla sisällä. Joo, se okei. leveä hihna tulee tähän ja sitten tässä on joko traktori tai moottori, joka pyörittää sitä. Just joo. Tämä on tosi vanha. Niin. Ja täällä on löytynyt siis yksi niitä vanhempia ompelukoneita. Sitä me ei katsottu, Niin, se oli just tuolla niin. sisällä. Okei. Oliko- Millä tehdään Singeri. kenkiä. Joo, Niin. Singerin Niin, se semmoinen suutarin kenkä. kone. Joo, suutarin kone. Joo, Ja tuolla mökin dentis. Nämä sormet Joo. näin. Niin. Terävät. Kato toisin. Wow. Joo. Ne on tämmöisiä hevostyökaluja. Joo. Se on heinäharava. Joo, niin. Eli sitten kun heinä on niitetty tällä ja sitten kun se on kuiva, niin sitten tuolla ajetaan ja kasataan. Sitten se nousee ylös, Joo. kasa jää siihen ja taas seuraava. Onko tässä ollut niinku siemeniä tai jotain, millä ollaan sitten? Joo, tää on kylvökone. Joo. Ja tää on kylvökone ja tää on ollut jo traktorin perässä. Tämä Joo. ilmeisesti. Tää on jo traktorikone, tää Ja- on kylvökone. Ja tossa on tosi kapeet. Onko toi ollut? Se on Hevosen. haravakone myös ollut. Samanlainen kuin tuo. Onko se ollut hevosen perässä? Hevoselle. Joo. Hevoselle. Joo. Vaikka tää on niinku traktorikäyttöinen, niin tää on tosi vanha. Siinähän on vielä puupuolat ja kaikki. Joo, joo. Että puupyörä on ollut, joka on vaan... Joo, se on. Näitä ei pystyisi varmaan siirtää täältä periaatteessa enää, ne menee rikki. Joo. Ja täällä on jotain kans, varmaan jotain hevoselle tarkoitettu ehkä. Joo, tässä on hevosen reki, tukkireki. Joo, Tää on tukkireki. se mitä on jäljellä. Joo, ja tämä mä tunnistan tämän tästä muodosta, niin tää on tuommoinen äes myös. Samanlainen mikä on tuolla, mutta eri mallinen vaan. Se Joo, on joo. hevosäes. No niin. Mihin tämmöiset kuuluu? Tää on Hellan, Hellaan, okei. Hellan levy, kato. Niin mikä kuin menee toisesta yli. suunnasta. Ei vaan se, kun siinä on se pyöreä levy, kato. Joo, onko se niin kuin näin päin? Juu, toisinpäin. Juu, Näin päin. Joo. Okei. Ja se on mennyt halki, niin sitten No on vaan niitä on uusi. löytynyt paljon täällä, niin Ja kuin kun ennen kaivaa. niissä oli reikä, kato aina. Joo, Ja sitten oli Koukulla Sitten nostit. sä otit sen pois ja sitten sä laitot padan siihen, joka Joo. on sen oikean kokoinen. just niin. Niin Ja se täällä on tämmönen joku uuni. on, se on liesi. unilukku, joo. Joo. Kotiliesi 30. Joo, kyllä. Onkohan se kans 20-lukua tai mitäköhän se olisi? No, se on äes. Joo, toi näyttää vähän uudemmalta. Joo, se on traktorikäyttöinen. Tää on muuten niin hyvä tää mehu. Tämmönen mango-omena. Se on Just niinku juu. Lidelin. Niin. Mä aika harvoin ostan, mutta sit tänne Niin. on joskus kiva. Varsinkin talvella. Tää kesällä jos hikoilee hirveästi. Joo. Ja joskus me menee joku tunti kaupalla, että me ei juoda mitään. Niin, joo. Sit on Se helposti hirveä. unohtaa Joo. sulle sitten. Nytkin sitten eilen me oltiin molemmat isän kanssa jalat ihan kipeät, koska me seisottiin koko päivä. Niin, joo. Sitten yhtäkkiä, kello on 10. Niin, just. Ja sitten, me ollaan nyt syöty välillä Niin, joku joo. ja menty takaisin, niin Niin. ei me istuttu kuin muutama minuutti joo. välillä. Ja kun ei tuu semmoista hämärää, ja eihän täälläkään vielä tuu semmoista hämärää Ja nyt oikeastaan on pakko ollenkaan. tehdä, kun pystyy. Niin, se on, joo, sit joo. on niinku myöhäistä. Täällä on kas Niin, emmentalia. sitten. Eikö tää oli Gouda? Mä otan myös sen emmentalia. Mulla välillä, kun mä teen noita videoita ja sit vähän millä kielellä puhutaan ja sit käännökset siihen, niin Joo. Käytkö sä läpi sitten muita kuin suomi ja ruotsi? Englanti. Ai niin kuin, että mä laitan sinne tekstityksen. Niin.
No siis joka kerta mä laitan nykyään suomeksi. Laitatko se niin kuin, että se kääntää se automaattisesti Joo, mutta ja sit sitten korjaa? sit mä korjaan. Joo, niin mä teen kanssa. Koska eihän se muuten Niin. mene. Ja Siis sit englannin käy. aina tulee Niin. kynnet, nails. Joo. Niin kuin vasara, nails, sit tulee kynnet. Joo. Joo. Siellä on Siis niin niinku- hauskoja välillä, että voi että on naurettu Joo, kyllä niitä. joo. Olisi pitänyt oikein kirjoittaa ylös, miten se kääntää niitä. Niin. Ja sitten kun mekin puhutaan suomea sille aika että lyhennetään sanoja. Joo. Ja sä sanot, että vaikka mikä olisi semmoinen. Niin, Turun murteja kun puhuu. Niin sekin vielä. Se on oma niin, kieli. niin kuin että-sanan lyhennät et. Niin sitten se englanniksi kääntää se koko lauseen kielteiseksi. Vaikka se on on niin kuin että-sana. Joo, joo. Joo, siis, ja aikaisemmin, nythän se on parantunut huomattavasti, mutta mä muistan, että se oli tosi huono. Joo, silloin joo ei jossain kun vaiheessa. mitään tolkkua, semmoista ei niinku kannata alkaa sitten käymään läpi. Kalkku. Mä kysyn, että onko hän käynyt Kuusamossa soittamassa, Kuusamossa mutta ei. ei. Ei ole käynyt. Kemissä ja... Kuusamo on niin pieni paikka. Ei edes Oulussakaan, ei koskaan Oulussa. Ai jaa, joo. Kemissä, Kajaanissa ja sitten Kuopiossa. Kuopiossa meillä oli 2 paikkaa. Perraniemen kasinolla ja toinen oli Pujusarvi. Okay. Ja sitten torin vieressä oli mikä se oli, Sokos ravintola, mikä oli Sokos hotelli oli siinä. Joo. Siinä oli Kuopiossa me, aika usein, Kajaanissa. Se viedään sinne. Niin meneekö tämä pää tänne? Joo. Joo. Nyt on kyllä niin kuivaa, että pakko ottaa vähän vettä. Nyt pitää ottaa vaan kaivosta. Täällä on te- kirkossa hyvä vesi. On tosi hyvä. Saadaan vähän tiskivettä. Joo. Ja loput porkkanoille. Se on epämukava tehdä miksi. Pitäisi olla Pyöreä. Tää pitäisi kylmetä, jos menee. Kyllä tää tuntuu, että kylmenee. Niin jo. Hellettä. Siinä on 2 kastelukannua. No niin. Ja tähän on niinku paras aika päivästä kastella. Niin joo, on. Täällä on erämiehiä auttamassa. Siis también. Me laitettiin miehet hommiin heti kun ne tuli. Renkit hommiin. Hyvät rengit täällä. Ollaan me kaikki nyt Pitäisikö Irvistä? Nyt saa irvistää. Pitäisikö sanoa potatis? Tai sipuli? nyt cheese. 33. 33. Kuusamossa sanotaan muikku. Kiitos hyvästä seurasta. Kiitoksia. Oli kiva, että tulitte. Oli kiva käydä ja nähdä tää. Tulkaa taas. Ei ole koskaan tämmöistä ollut, että tietäisi paikassa näin paljon kuin Niin. 33. Siinä on thumbnail. It's a hot day today. Mirja and Jukka just left. It was really nice having them here. I knew we would get along because I've been watching their channel for a long time and I felt like I already knew them even if I haven't met them before. So it was really fun.